F1-ura alkoi sillä, että mä asuin Japanissa silloin, mä olin Formula 3 tonnisia siellä ja yöllä, keskellä yötä mun puhelin soi ja, tai myöhään illalla ja se oli Peter Collins Lotukselta soitti ja sanoi, että ensi viikonloppuna olisi Japanin Grand Prix, että me tarvittaisiin kuski, että Johnny Herbertin siirtyi Sauberille vai ei kun Benettonille ja että olisiko mä vapaa, että mähän tunnen radan. Mä sanoin, että totta kai, että haluan. Ja sit se sanoi, että tässä on pieni ongelma vaan, että et saa yhtään testiä, että suoraan vapaisiin treeneihin ja sitten että ne tarvitsisi pikkusen rahaa, että saa maksettu mekaanikkojen palkat, että ne oli ihan konkurssikypsä tiimi silloin. Ja mä sanoin, että ei ongelmia, että kyllä tämä järjestyy, että anna mulle yöaikaa. Ja sitten rupesin soittelemaan, panin luurin kiinni ja rupesin soittelemaan. Mä soittelin kauhean määrä tuttuja yrityksiä ja kavereita ja kaikkia. Mä sain kerättyä suunnilleen sen rahaa ja mä laitoin sitten loput omasta taskusta. Ja soitin heti seuraavan yön jälkeen, niin soitin Peter Collinsin, että selvä, tämä homma selvä. Että niin se antoi mulle osoitteen, mihin pitää mennä ja mihin ne rahat pitää viedä. Että Lotuksen Japanin toimistoon ja mä menin pankkiin ja tyhjensin sen tilin, mihin rahoja oli tullut ja lastin sellaisen akuankareppuun ja vedin metrolla toiselle puolelle Tokioon ja laitoin ne rahat sinne Lotuksen pöydälle ja saman tien tehtiin sopimus ja se oli siinä ja sitten kahden päivän päästä mä lähdin jo Suzukaan. Onko sulla vielä se akuankareppu tallessa? Ei taida olla. Mä muistaakseni se jäi sinne Lotuksen pöydälle.